Joo, täällä lenkkeilyt jatkuu edelleen. Nyt ei ollakaan enää metsässä, että nyt ollaan täällä jo lentävän niemessä, että tää ei enää ole metsää. Tuossa äsken oli toi tuolla päin toi Jänissaaren semmonen lenkkipolku, semmonen täällä Tampereen lentävän niemessä siinä. Äsken kävelin, mä nyt siinä nyt oikein viittinyt kuvailla hirveästi, kun siinä oli niitä muita lenkkeilijöitä, niin ei sitten viittinyt kuvailla. Siinä on ollut kyllä ihan hienoja maisemia tuossa Jänissaaren tuossa lenkkipolussa, mutta en nyt sitten viittinyt ruveta kuvailemaan, kun siinä oli vähän muitakin lenkkeilöitä, niin me viittin ruveta sinne puhumaan sitten yksikseni. Että semmoista. Joo. Hetki, joskohan tuolla ollut. Tuossa olisi voinut kääntyä tonne. No joo, en nyt tiedä, tuossa olisi voinut, tuossa olisi kääntynyt sinne Jänissaaren päin, olisi voinut tarkemmin kuvailla sieltä. Olisiko pitänyt kääntyä sinne? Tonne. Tuolla olisi ollut se. Tuolla olisi näkynyt vähän tarkemmin sitä Jänissaata, mutta en nyt tiedä sitten. Olisikohan se nyt pitänyt kääntyä? Enpä tiedä. No, voin siellä käydä katsomassa. Katsomassa tuolla päin, että käydään tuolla katsomassa. Joo. Vaikka mä olisin kyllä muuten jo tonne kotiin päin lähtenyt kävelemään, mutta kun en ole itsekään täällä pitkään aikaan kävellyt täälläkään päin, niin kannattaahan sitä nyt sitten mennä tänne vähän kuvailemaankin. Täällä on niin hyviä maisemia, varsinkin täällä Lentävänniemen täällä Jänissaaressa, niin on tosi hyviä maisemia kyllä, että täällä on ammutitakseni joku avantuntipaikkakin täällä. Tuolla päin se oli joku semmonen Lentävänniemen Suomen saari vai mikä se oli tuolla päin jossain, niin se oli joku avantuntipaikkakin siinä. Näkyypi Jänissaari kyltti. Elikkä se on niinku tuolla päin. Siellä näkyy noita laivoja tai noita veneitä tuossa pressujen alla. Tuolla on tosiaan tommonen veneiden säilytyspaikka ilmeisesti. Jos nyt menis tonne Jänissaaren suuntaan sitten. Joo, mennään sinne. Niin saadaan tähän upeita maisemiakin tähän videolle sitten kuvattua. Upeita maisemia tähän videolle sitten kanssa samalla kuvattua.
Siinä on. Jotain. Veneitä siinä pressujen alla. Joo. Tää taisi olla joku tämmönen Jänissaaren satama, nyt täällä muistaa. Joo, taisi olla. Joo, taisi olla joku Jänissaaren satama mun muistaakseni. Täällä ei ole tosiaan tullut kyllä hirveästi käveltyä nyt tässä, niin ei oikein muista, että mitä kaikkea täällä on. Mitä kaikkea täällä sitten on? Juu. Vittisikään tonne mennä kuvailemaan tonne satama-alueelle. Ei tuolta ketään kyllä hirveästi olla, että... Katotaas. Täällä näköjään vähän ihmisiä näyttää olevan, kun tossakin on autoja. No. Vittisköhän tarvitse mennä oikein kuvailemaan. Täällä nyt näköjään ihmisiä näyttää olevan, niin... Aika paljon noista autoista päätellen. En mä nyt tiedä, mä oikein viitti mennä tuonne kuvailemaan, jos tuolla on ihmisiä, niin muita ihmisiä, niin... Ehkä mä nyt tänne jättää kuvaamatta nyt sitten. Joo. Ehkä mä nyt tänne, en mä nyt oikein muutenkaan jaksa mennä tuonne kuvailemaan. No. Mennäänpä täältä nyt pois päin, lähdetään kävelemään. Mutta joo, tää nyt oli tämmönen sitten. Tämmönen video. Joo, mä nyt tässä sitten lähden kävelemään tonne kotiin päin, että... Joo. Mut kannattaa varmaan tostakin tulla tosiaan tänne kävelemään, kun täällä on näin, nyt on ollut näin hienoja ilmoja nyt tosiaan tässä viime päivinä, niin kyllähän täällä kelpaa kävellä, kyllä. Tää kannattaa nyt ottaa sitten käyttää hyväkseen tai käyttää hyödykseen nämä hyvät ilmat, kun nyt on nämä hyvät ilmat, se ei tiedä, koska taas rupeaa sitä satamaan lunta ja semmoista, niin kannattaa nyt sitten näinä päivinä käydä kävelemässä, niin kun on hyvät ilmat, niin sitä koskaan tiedä, vaikka nyt taas rupeaa sitten satamaan sitä lunta ja tulisi taas se hirveä lumimyräkkä, mikä oli silloin pari päivää sitten täällä Tampereellakin, niin... Mutta joo. Täälläpä jatkuu sitten kävelyt vielä jonkin aikaa, että... Joo, mutta semmoista. Näihin... talvisiin ja... talvisiin ja venemäisiin tunnelmiin. Täältä tähän.